Saat pysäytää maailmaa, mun sydän hakkaa, mun mieli haluaa. vielä joskus tarpeekseni saa pysäytää maailmaa uudenaan, pysäytää maailmaa Uu. Tällaisissa tunnelmissa ollaan Tuokio-klubilla. Tänään Hämeenlinnassa kirtue alkoi viime perjantaina täältä Helsingistä. Hyvää huomenta, tervetuloa studioon Jori Hulkkonen ja Oskari Mänttäri. Tuota, Jori, mahtavia tunnelmia, vähän afrikkalaisvaikutteisia. Näillä mennään ja puhutaan slow Miksi? Joo, näillä mennään. Tota, äh, tämä musiikki on, puhutaan siitä hetki, tämä tämmöistä sukusmusiikkiä, tämmöistä äh, nopeata ilosta, kitaravetosta musiikkiä, tanssimusiikkiä voisi sanoa. Onko se Afrikasta, mistä päin Joo, Juuri. tuo Keski-Afrikka, Itä-Afrikka ja sukus on kehittynyt, kehittynyt sitten kongolaisesta rumbamusiikista. Ja se on tota, nimenomaan tanssimusiikki sitten. Kieltämättä tässä rupesi kantapää heiluvaan. Ja, <laughs> joo, ja Slow Life tietysti, että tämä OK tota, Opintokeskus ja tuottaja Oskari Mänttäri otti muhun yhteyttä vuosi sitten ja kertoi sitten tämmöisestä projektista mikä, ja kiertueesta, mitä he ovat toteuttamassa hmm. tässä. Ja sitten sä rupesit tekemään uutta musiikkia Kyllä, sitä varten. Jatketaan siitä hetken kuluttua, mutta Oskari, just Tuokio klubi ajatellaan, että yhdistetään uutta musiikkia, kuvataidetta ja teema. Tällä kertaa Slow Life. Miksi näin? OK Opintokeskus tuottaa tämän Tuokio klubi konserttikiertueen aina vuosittain vaihtuvasta teemasta ja sellaisista teemoista, jotka on meidän jäsenjärjestöille jollain tavoin tärkeitä. Meillä on kaikkia elämänaloja edustavia jäsenjärjestöjä ja tosiaan nyt tänä vuonna sitten valittiin tällainen slow life teema, koska siitä löytyy hirveän monta erilaista näkökulmaa. Sitten siinä vaiheessa, kun meillä oli tämä teema selvillä, niin sitten mä rupesin miettimään sitä, että mikä se voisi olla se tarkempi tapahtumakonsepti tässä, että mistä sitä lähdetään hakemaan ja ajatukset meni sitten tietysti aika nopeasti tuonne etelän maiden väljempiin aikakäsityksiin. Rupesin mielessäni miettimään, että no se musiikki varmaan voisi olla jostain tuolta trooppisemmalta suunnalta. Ja sitten tuli mieleen Jori musiikin tekijänä. Ja toisaalta sitten mietin vielä tätä konseptia sillä tavalla, että tämä olisi kiva visualisoida jollain tavoin. Ja siihen sitten pyysin valokuvataiteilija Kalle Katailaa tekemään tällaisen tunnin mittaisen videoteoksen ihan tätä varten. Mutta jotta tästä ei tulisi sitten ihan pelkästään kalle visualisointi, niin mä halusin tähän myös sitten päiväkotilasten omaa näkemystä mukaan siitä, minkälaista on slow life ihan tällaisessa suomalaisessa arkielämässä. Eli päiväkoti Tikrun lapset sitten kuvasivat materiaalia Kalle Katailalle, jota sitten Kalle sekoitti omaan itse kuvaamaansa materiaaliin tässä Jossa tuossakin nähtiin, että siksi siellä oli pieniä kumppareita ja, ja kalakeittoa, mikä on mun mielestä äärimmäisen liikuttavaa, aivan mahtavia. Miltä tuntuu saada tilaustyö tämmöiseen, että nyt tarvittaisiin uutta musiikkia ja puhuttaisiin vähän elä, elämän hidastamisesta? No tosi hienolta ilman muuta. On tosi hieno projekti ollut ja mä oon ihan alusta asti ollut kyllä tosi innoissani tästä näin. Ja sanotaan, että tämä sattui myös sille hyvän aikaan, kun Oskari soitti, koska mulle tämä tota, sanotaan, että afrikkalainen musiikki ylipäätään, mutta sukusmusiikki, niin tota, on ollut aika lähellä mun sydäntä jo pitkään, voisi sanoa 16-vuotiaasta, kun mä oon kertaa kuullut sitä. Ja tota, mun on hirveän monta vuotta ollut semmoinen ajatus, että mä haluisin äh, soittaa ja tehdä tämmöistä musiikkia bändin kanssa. Ja tota, tuntuu, että se alkoi aika kypsä just silloin, kun tota Oskari soitti, että oli jo niinku, ajatuksia ja, ja ideoita ja jotain niinku teemoja muotoutuu mielessä. Tämä olet ehtinyt niitä muihin, miten Miten sä näet itse tämän slow life-ajattelumaailman, mm. jota nyt on nostettu? No mä itse näen ja koen sen omassa elämässä silleen, että tota, ä, tiedostaa ä, sen oman niin ympäristönsä ja oman itsensä ja omat tarpeensa. Et tota, ja tätä kautta, jos aina vaan painaa ja painaa ja painaa, niin ikinä ei oikeastaan tule pysäyttyä ja mietittyä, että mitä mä haluan. Ja miten mä voin voida paremmin ja miten mun lähipiiri, mitä mun perheeni voi paremmin. Ja mä uskon, että ihan pienellä asioilla, niin tota, ihan pelkästään sillä tiedostamisella jo, niin, tota, niin, päästään aika pitkälle. Onko kiertuen tärkein tavoite vähän ravistella ja saada ihmisiä ajattelemaan sen lisäksi, että, että ollaan poikkitaiteellisia ja tuotetaan hyvää mieltä perjantai Nähän oikeastaan ja ihan sitä samaa asiaa, että se, se, että me tuodaan tämän taiteen kautta sitä hyvää mieltä niille oli, niin se jo sinänsä edustaa sitä slow lifea ehkä me tarjotaan mahdollisuus edes tunnin ajaksi tai parin tunnin ajaksi sitten ihmisille viettää sitä slow lifea siellä, mutta sen lisäksi tietysti niin me halutaan sitten herättää ihmisiä ajattelemaan, että voisiko sitä slow lifea jossain muodossa jatkaa vielä tämän esityksen jälkeenkin. Se on hyvä kysymys meille kaikille. Kiitoksia teille Kiitos. ja hyviä keikkoja ja kiertoa jatkoa. Kiitos.